Morjesta. No niin, täällä ollaan Isojärven kansallispuistossa ja olisi ajatuksen viettää täällä pari yötä ja vajaa 3 päivää. Tossa ennen kuin lähdin tänne päin, niin lueskelin hiukan tätä infoa täältä ja näyttää, että muutamissa kohtia majavat on tehnyt ehkä pikkusen kiusaa tuolla poluilla, mutta eiköhän niistäkin selvitä. Tosiaan lähdin tosta yhdeltä parkkipaikalta ja nyt olisi tarkoitus tässä sitten kiertää tämä koko Isojärven kansallispuisto näitä polkuja hyödyntää. Ei mitään. Mennään katsomaan, mitä me löydetään täältä puistosta. Tervetuloa mukaan. Ja tossa ennen kuin lähdin tänne päin, niin lueskelin vähän tän Isojärven sivuja ja siellä oli maininta, että noi majavat on saattaneet pikkusen tehdä tulvia tonne poluille ja katsotaan nyt, että se on tässä huomenna ehkä, kun päästään sinne alueelle, missä niitä pahimmat tulvat on, mut eiköhän ne pystyy jollain tapaa kiertämään kuitenkin, että ei se nyt varmaan niin iso se tulva kuitenkaan ole. Tosiaan pakkasin kamat tänne retkelle mukaan ja ajatuksen on, että yövyn noissa kiintomajoitteissa. Tuossa on pari laavua tuossa matkalla ja niissä sitten yövyn, mutta vaihtoehtona on tietysti, tuossa on kauheasti porukkaa, niin on toi tarppi ja viritän sen sitten, jos toi on kauheasti porukkaa liikenteessä. Tällä hetkellä näyttää aika hiljaiselta. Että on täällä poluilla nyt joku kulkenut, mutta ei nyt mitenkään hirveä ihmisryntäys näitä ainakaan tällä hetkellä oleva. Nimittäin jatketaan matkaa taas. Aika lailla korkeusvaihtelu tässä alkupätkällä. Katsotaan nyt, asettuuko tämä yhtään tuossa, kun päästään eteenpäin. Ei muuta kuin eteenpäin. No niin, tässä kattelu näitä vesistöjä, niin saapa nähdä, että millainen toi ruokapuoli tässä onnistuu. Ainakin noin rannat tuntuu olevan aika lailla jäässä jo tossa. Eiköhän siitä ruoka- ja kahvivedet kuitenkin irtoutu. Mutta jos ei, niin onhan täällä jonkun verran lunta jo maassa. Niin sulatellaan lunta sitten ja tehdään siitä sitten toi ruuat ja kahvit. Mutta onhan täällä kaunista. Eikä se tarvii varmaan jatkaa taas matkaa, niin tulee kumminkin pimeä jo tuossa 4:30-5 aikaa, niin ei tarvitse täällä hämärässä niin kauhean pitkään vaeltaa. Ei muuta kuin eteenpäin. No niin. Aika mäkistä on paikkapaikoja ja tosi liukasta. Tarvii katsoa tosi tarkkaan nyt juuria, että tuo lumiko on siihen satanut, niin saattaa liukastua, jos ei keskity kunnolla tuohon kävelemiseen. Ei nyt mitään sellaista ihmeellisempää. Pikkuhiljaa mennään ja katsotaan, mitä kello on sitten, kun ollaan perillä. Ei muuta kuin eteenpäin.
pikku nousu taas ja ehkä tuolta taas sit lasketellaan alaspäin. Tästä olisi nyt semmonen 1,5 kilsaa ensimmäisellä laavulle. Siinä pitäisi pikku tauon ja vähän kattelis mitä on matkaa jäljellä. Kui pimeä se mahtaa olla ennen kuin ollaan perillä. Onneksi on sen verran lunta kuitenkin, että se vähänenkin valo tosta heijastelee ja ei välttämättä tule ihan niin pimeätä. Mutta eiköhän tästä jatkettaa se, että hyödynnetään tämä vähäinen valo, mitä meillä on jäljellä. Ei muuta kuin eteenpäin taas. No niin. Nyt on vähän tasaisempaa tässä. Täällä on kyllä aika lailla talvisen näköistä. Olisiko semmonen 2-3 senttiä lunta. Lunta ja tosi hiljaa. Olen katsellut tätä polkua, mitä mä täällä kuljeskelen. Niin yhdet jäljet. Tossa näyttää mennään jossakin vaiheessa ennen lumisateita. Se olisi nyt varmaan 500-600 metriä. Ollaan ensimmäisen laavulla. Jos pitäisi siinä ihan pikku tauon. Ja sit katsoo, että mitä sen jälkeen. Mut jatketaan taas. No niin. Täällä Vahterjärven laavulla edelleen. Kävi vähän suunnitelmiin muutos. Piti puhelin ruvettu lataamaan ja ilmoitti, että latauspäässä on jotain kosteutta, ettei se lataannu. Niin tein sitten, että tässä tulet ja ajattelin kokeilla, että nuotiolla kuivattelisi kännykkää. Toivottavasti mulla on vielä aamulla kännykkä, kun sitä tässä nuotion lämmössä kuivattelee, mutta eiköhän sitä ruvettaisi pikkuhiljaa tekemään ruokaa ja samalla tietysti kuivaa sitä kännykkää. Jäädään tähän Vahterjärveen yöksi ja katsotaan mikä on aamulla tilanne. Mikäs tässä silti paikka on tosi kiva. Ei tämä nyt ole se paikka, mitä alunperin tuossa itse suunnittelin, että missä tämä eka yö sitten olisi. Tilanteet elää ja niiden mukaan vaan mentävä. Mä alan nyt tässä kuivaa puhelinta ja sitten jossain kohtaa ruoan valmistukseen. Eiköhän se tästä taas tämäkin ongelma saada kaadettua. No niin, kyllä siinä sitten kävi, kun suunnittelee jotain ja sattuu joku odottamaton juttu, niin menee suunnitelmat vähän niin kuin uusiksi. Mutta se mikä nyt on hyvä, niin tekniikka toimii taas ja sen puoleen tässä voidaan jatkaa ja ei tullut mitään semmoista, mikä ei korjaantu. Tosiaan täällä laavulla on, mihin jäin, ja huomenna sitten on suunnitelmissa jatkaa sinne alkuperäisen suunnitelman mukaisesti sinne Kalajärven laavulle. Huomenna tietysti sen nyt näkee, että jääkö sinne yöksi vai pitääkö vaan jonkun tauon siinä ja jatkaa eteenpäin. On kyllä luonto tällä hetkellä todella hiljainen. Tuossa matkalla koitti oikein kuunnella erilaisia luonnon ääniä, mutta eipä niitä juuri kuulunut. Tikat siellä hakkas puita, mutta siinäpä se oikeastaan ne äänet oli, mitä tuossa matkalla kuuli. Ja nyt on tikkakin hiljentynyt, niin tällä hetkellä ei kuulu mitään. Ei yksinkertaisesti mitään. Täydellinen hiljaisuus.
Kello tulee kohta 6:30. Ehkä tässä vielä voisi joku kahvit keitellä ja pistää toi makuukamat valmiiksi tonne. Ja vaikka hyvissä ajoin sitten nukkumaan, niin pääsee aamulla liikkeelle. Tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä. Tekniikka toimii ja mikä se tässä ollessa. Suunnitelmat muuttuu, mutta ei se aina tarkoita sitä, että kun retki olisi sen takia huonompi tai mennyt piloille. Pitää vaan sopeutua tilanteeseen. Ja tällä kertaa se meni näin ja nyt mä oon täällä aamulla tämän yön ja huomenna katsotaan sitten lisää, mihin päin tästä mennään. Iltakahvit ja luonnonrauhaa kuunnelle tässä vielä iltaa vietellään. Huomenta. Tässä kello mahtaa olla nyt, olisiko 8 ja tuli kyllä nukuttua aika pitkä työunet. Vai tänneekö sua näyttää pimeätä vieläkin olevaa. Pikku tulet ja aamupuuro keittoon ja sitten ehkä kamat kasaan ja eteenpäin. Tää 2-3 astetta tuolla pakkasta, en ole kyllä tarkistanut vielä, mutta mene pikku pakkana. Samalla aikaa oli tuossa eilenkin. Mikäs se? Ei se sitten muuta kuin puurokeitto. Lunta joutuu pikkusen sulattelemaan tuossa. Järven jää, niin siinä on aika hyvä kansio. Ja ei vitti kumminkaan lähtee ton pidemmältäkään avantoon tässä kohtaa, kun ei ihan kauhean hyvin vielä näe tässä kohtaa aamuun. Sulatellaan lunta ja keitellään siitä sitten noi puurot. No niin, alkaa puuro olemaan valmista ja kahvivesikin tuolla niin sanotusti sulaa. Kyllä tämmönen puuro tällaisissa vaelluksilla ja retkillä, niin tää on tosi hyvä ja täyttävä aamupala ja hyvin energiaa. Tässä nyt aamupalat syötyy ja kahvit juotua, niin tuumaa vielä sitten tämän päivän kulkua. Lähteekö sinne Kalajärven suuntaan vai tuossa on toinen laavu tuossa pikkusen lyhyemmän matka päässä. Siirtyykö sinne sitten vajaa siellä yötä. Eiköhän tässä aamupuuro ja aamukahvin aikana selkiydy sekin suunnitelma. Aamupala ja pakkailut ja lähdetään taas liikkeelle. No niin, kamat kasassa ja nuotio sammunut ja tää olisi tarkoitus lähteä tästä eteenpäin. Eiköhän me tonne Kalalahden suuntaan tästä lähdetä, niin kuin alunperinkin oli suunnitelmissa. Katsotaan sitten uudelleen tilanne, kun sinne päästään. Kello on nyt
pikkusen 9. Aika hidas lähtö tässä oli. Mutta no, tässä nyt valossa on vielä 7-8 tuntia. Katsotaan, lähdetään taas liikkeelle ja ihmetellään sitten jossain kohtaa lisää. Tällainen jälkiviisaana voisi todeta, että on se hyvä, että ehto on myöhään lähtenyt tätä kulkemaan. On ollut kyllä muutama tosi liukas alamäki tuossa ja on tota jäisiä juuria ja kiviä, niin tällainen uuteen paikkaan vielä kun tulee, niin ei osaa varautua niin hyvin. Mutta eiköhän se tästä kun varmasti mene, niin ilman mitään tapaturmia selvitään tästäkin matkasta Kalajärven rantaa ja sitten mahdollisesti eteenpäin. Ei muuta kuin jatketaan ja pidetään silmät auki ja mennään varmasti eteenpäin. No niin, nyt taidetaan olla niin korkealta tässä päästä. Aika komiat näkymät täällä, vai onkin puustoa tuossa tiellä. Keli on kyllä mitä parhain. Ei muutama aste pakkasta ei saada. Se eilinen hiljaisuus on kyllä ihan edelleen olemassa. Yksi tikka tuossa muistutteli itsestään. Muuten on kyllä täysin hiljasta, että sen verran pitkällä ollaan kaikesta. Joku tässä vissi pari päivää takaisin varmaan kulkenut tätä samaa polkua, mutta muuten on aika lailla hiljasta. Ei tuo kettä ei näkynyt ja ei oikeastaan mitään ääniäkään kuulunut, että joku muu täällä olisi käynyt. Mutta jatketaan matkaa. Tässä on varmaan vielä 1,5-2 kilometriä sinne Kalajärvelle. Taas tämmönen pikku nousu ja katselin, että ne pienemmät järvet, kun oli jääs tuolla aikaisemmin, niin tää isompi järvi ei ole kyllä vielä yhtään jäätynyt. Että vielä on juoksevaa vettä siellä täällä. Mutta on kyllä kauniit maisemat aina, kun tänne ylöspäin nousee. Ja edelleen en jaksa lopettaa tätä hiljaisuuden ihmettelyä. Ei yksinkertaisesti mitään. No, eiköhän jatketa tästä vielä jonkun verran matkaa sen seuraavan laavulle. Pidetään siinä pikku tauko. Se olisi Kalalahden laavu. Tässä voisi pikku tauon pitää. Voisi vaikka tosta pari palaa suklaata ja jois kunnolla. Mä uskon, että mä rupean nyt kahvia tässä keittelemään. Kuitenkin tähän palossa aika vähäistä kuitenkin. Istutaan hetki. Jaha, alkaa vedet jäätyä. Oli kyllä vaihtelevaa maastoa tossa, että oli kovia nousuja, jyrkkiä nousuja ja sitten tämä loppupätkä. Olisiko viimeiset
400 metriä ehkä, niin oli semmoista aika tasasta siinä. Ihan mukava sillä laito nousujen ja laskujen jälkeen. Mutta tarkkaan tuolla kyllä saa olla. Todella liukasta. Siellä on juuria ja niiden päällä on noita lehtiä. Ja nyt siinä on toi pieni lumiharso. Harsokin siinä päällä, niin saa kyllä tarkkana olla, ettei liukastu ja telo ittees sit tuolla. No varsinkin tällä, kun itteksi on liikenteessä, niin entistä tärkeämpää se, että tulee ehjänä ulos täältä maastosta, eikä ota semmosia turhapäiväisiä riskejä. Ainahan se tietysti tärkeet on, ettei mitään riskejä ota, mutta varsinkin sillä lailla, kun yksin on liikenteessä, niin ei siinä ole sitten taas apuja sillä lailla saatavilla. Nähdään mä tossa se. Pikku palkinto. Alkaa suklaakin olla aika lailla jäässä. Pieni energiatankkaus ja eteenpäin. Mut hetki istuskellaan ja ihaillaan maisemia ja sit jatketaan matkaa taas. Pikku tauko. Tuossa oli aika mäki tuossa äsken ja pääsin tänne mäen yläpuolelle, niin pikku vesitauko tässä ja katselin, tuossa oli kyltti, että 1.9 sen tuli paikalle. Jos vois pitää sitten seuraava pikku tauon ja mä oon nyt ollut siitä kyltiltä semmonen 400-500 metriä. Oli kyllä pelkkää nousua koko matka ja sen takia mä tähän otin pienen juomatauon tähän mäen päälle. Jos mä tästä nyt hiljennä itseni hetkeksi, niin huomaatte, että ei täällä tosiaan kuulu yhtään mitään. Täysin hiljaista. Käsittämätöntä. Ei kuulu kaupungin ääniä ja linnukki taitaa olla jo siirtyneet muualle tai hiljenevät muuten vaan näin talven alla. Ei kai kamat kantoon ja jatketaan matkaa, niin päästään vielä valosa-aikaa ehkä sinne perille. Mä veikkaan 5-6 kilometrin matka sinne vielä on tässä. Kyllähän tässä vielä tallustamista riittää. Mut pistetään kamat selkään ja lähdetään jatkaa matkaa taas. No niin, tultiin tähän Lortikan tulipaikalle ja ajattelin, että tässä pitää semmoisen pienen 10 minuuttia varttitauko ottaa vähän kantamuksia pois selästä ja syödä vaikka tai pikkusen. Ja sitten jatkaa sitten kohti yöpaikkaa. Eipä täällä ole juurikaan ketään käynyt. Nuotiokin on ihan täynnä lunta tossa, ettei käyttäjä ihan just ole käynyt. En mäkään tähän tulijaa nyt tee,
istun hetken ja syön pikkusen jotain ja sitten jatketaan tätä matkaa. Niin. Vähän eväitä kaivettu esiin ja tehdään pieni voileipä tähän. Pikkusen kohmeeseen. Katselin tossa, että tuonne 6 astetta. 6 astetta näyttäisi olevan lämpötila tällä hetkellä pakkasen puolella. Saapa nähdä, mihin se menee sitten ensi yönä. Meneekö toi 10 rikki yöllä? Että näkee sit silloin. En nyt muista, mitä se on luvannut. Mut kai se lähellä sitä 10 tossa menee, kun nyt on jo tämä verran. Mutta eiköhän sen kanssa pärjää. Pitäis olla ainakin varusteet niin, että pärjäillään ihan hyvin tossa vielä 10-15 pakkasessakin, että ei niinku, ei sillai mitään hätää tässä. Oi vähän ruisleipää ja pikkusen tosta makkaraa pikkusen päälle, niin eiköhän näillä eväillä sitten taas jaksa. Jaha, korkkikin alkaa jäätyä. No niin. Olisiko joku kilometrin verran vielä tulevaa yöpaikkaa? Näyttää siltä, että riittää tätä päivänvaloa loppumatkaksi ja ei tarvitse tuohon keinovaloisiin turvautua, että saa nauttia tämän loppumatkankin tästä vähäisestä auringonvalosta, mitä tässä on. Muutama ihminenkin tuossa tullut vastaan, mutta ei mitään hirveät ruuhkaa kuitenkaan. Ehkä se alkaa tää talvi hiljentää myös näitä retkeilyalueita. En tiedä, nähtäväksi jää, mutta ainakin tämmönen fiilis on tällä hetkellä itsellään. Hiljasta on ainakin tommoseen kesäretkeilyyn verrattuna. Mut vedetään tää viimeinen kilsa ja ruvetaan tekee ruokaa ja pystytetään leiri sinne. No niin, täällä sitä ollaan Kuorijärven laavulla ja tuossa oli jotain muutakin porukkaa tuossa laavulla, että pääsi periaatteessa valmiille tulille. Tuosta se nyt pikkuhiljaa tekisi yötä varten vähän puuta, että se on ainakin lämmiteltyä ja sen verran Vilponen heti pikkusen taukotakkiin päälle tuossa, kun varmaan vähän hiki pääsi tulemaan tuossa sen verran kovaa tuossa sykeinä. Mutta näyttää tää iltani menevä siinä, että teen tuossa ruokaa ja varmaan juttelen noitten tulilla olijoitten kanssa siinä Saksasta ja oliko Iranista toinen. Niitten kanssa tuossa vähän haastellaan varmaan juttuja ja
kysellään kuulumisia puolin ja toisin. Eiköhän tästä nyt voisi noita puituna pilkkomaan ja katsoa sitten, että millainen tämä ilta tästä etenee. Mutta pääsin tänne päivänvalolla ja se oli se tavoite. Huomenna sitten pikkumatka vielä tuohon herättyy päästä ja takaisin. Katsotaan, mitä ilta on tullessaan. Mutta ainakin puiden tekoa ja sitten vähän jotain ruokaa. No niin. Ei päässyt tuonne järven jäälle kauhean pitkälle. Ei sinne vahva jää ollut enää. Koitin hakea sieltä vettä, mutta ei se ei viittynyt lähteä nyt sillä lailla, että olisi kastellut itseasiassa enempää. Onneksi sieltä edellisestä järvestä sain sitä vettä pikkusen, niin sai tuommoisen siemenveden tuohon kattilaan ja pääsee tästä sitten lunta sulattelemaan, tekee vettä itselle. Saa huomiseksi sitten aamukahveit varten ja tarvitsee muistaa tänään pistää noin pullot ton makuupussiin, ettei ne yöllä jäädy. Se näyttäisi tällä hetkellä, että se olisi semmoinen 6-7 astetta tällä hetkellä ja pikkusen saattaa jähtyä vielä tuohon yöhön. Pari kolme kattilallista, kun tuosta vettä tekee, niin eiköhän sitä sit siinä on huomiseksi vielä ruokaa ja juomista varten. Onneksi tätä lunta on sen verran tullut, että sit saa nyt tuota vettä sulateltua. Olisi pikkusen vielä tuo järvi jäätyy, niin uskaltaisi mennä vähän syvemmällä tuonne järvelle päin ja tee siihen avantoon. Nyt se taitaa olla ihan pelkästään tulva vettä, niin kuin tuolla oli siinä alueen infokyltissäkin luki, että majavie padot on aiheuttanut pieniä tulvia tällä alueella. Mä luulen, että sen takia tuo vesi on tuossa aika korkealla. Kuitenkin siitä rikko jään, niin ei siellä ollut vettä sitten, kun semmoinen 1 tai 2 senttiä korkeintaan. Siitä ei ihan saanut vettä sillä kunnolla. Tässä samalla saa vähän kuivatella tuossa päivän mitta pikkusen nihkeiksi menneet sukkia. Niin, saa ne pakattua sitten kuivana. Mutta tässähän tämä ilta menee, kun sulattelee lunta ja ehkä syö sit vielä jotain tuossa vähän myöhemmin. Muuten on kyllä nätti ilta. Ei ole valittamista. Pimeä tähän täällä on, vaikka kello on pikkusen vajaa 6. Ei täällä kyllä enää oikein mitään enää ilman valoja. Mä jatkan tässä nyt veden sulattelua ja jossain kohtaa pistän noin nukkumiskamppeet tonne valmiiksi ja painu pehkuisiin. Huomenna on sitten pieni rytistys vielä ja pääsee tuohon autoon takaisin. Tämä retki alkaa olla sitten taputeltu. Mä jatkan tässä nyt tätä veden sulattelua ja katsotaan sitten viimeistään huomenna, että tätä touhuillaan vielä huomisen päivän aikana. Huomenta. Kello on pikkusen yli 7 ja heräilin tossa ja 8 astetta se näyttää nyt pokkana tällä aamulla.
tulet päälle ja kahvia ja eiköhän tää aamu tästä lähde taas. Ei sitten tänään oikeastaan muuta kuin toi purkaa leirin ja kävelee täältä maastosta tonne autolle, mistä tää koko retki alkoi. No niin. Ei kai siinä sitten muuta kuin matkaan. Tavarat on pakattu ja kohti autoa tässä sitten. Pikku pakkanen ja aivan tyven keli, ettei tässä kelissä ole mitään valittamista. Tästä on semmonen 3,5-4 kilsaa varmaan tuohon parkkipaikalle. Eiköhän se ole runsaa tunnin kävely ja sitten alkaa tämä retki olemaan päätöksessä. Otetaan tämä viimeinen pikku taival tästä ja katsotaan, näkyykö mitään jälkiä tai mitään tuossa matkalla. Onko yöllä ollut mitään kulkijoita? Ei muuta kuin matkaan. No niin, se alkaa retki olla ohi ja ollaan takas tässä Herätin pihapiirissä, mistä tuossa perjantaina puolen päivän aikaa lähdettiin liikkeelle. Paikotelle haastavaa, liukasta, mutta oli todella mukava viettää pari vuorokautta täällä talvisessa Isojärven kansallispuistossa. Kiva, kun hei olit mukana. Pistä kommenttia, tykkäyksiä, jos tykkäsit videosta. Nyt mä lähden tästä tuonne autolle päin ja päräytän tästä kotia. Ei mitään. Kiva, kun olit mukana ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!